Siis nyt minä en pysy perässä. Siis onko ilmastonmuutosta ja jos on, niin kenestä se on? Siis minä en usko, että maapallo lämpenee. Tai jos lämpenee, niin ei ainakaan vaarallisen paljon. Tai jos lämpenee vaarallisen paljon, niin ei ainakaan ihmisen toimesta. Tai jos lämpenee ihmisten toimesta, niin sitä on ihan turha yrittää silloin pysäyttää millään päästörajoituksilla. Mistä sinä olet saanut tämän tiedon? Aivan. Minä olen vähän tutkinut asioita ja katsellut dokumentteja. Höpö, sä et ole tutkinut pätkäkään tätä, mutta kun puunhalajat on tässä asiassa toista mieltä, niin sä haluat ehdottomasti olla eri mieltä. Kyllä. Niin. Mitä? Kyllä, näin on. Siis sinä muodostat mielipiteesi sen perusteella, mitä mieltä on se porukka, josta sinä et pidä. Niin. Juuri näin. Mitäs ihmeellistä siinä on? No. Eihän siinä ole mitään ratia. No eikö ole aika hyvä muodostaa mielipiteensä sillä tavalla, että katsoo mitä mieltä joku Urpo on ja on itse eri mieltä. Niin sillä tavalla säästyy turhalta pohdinnalta ja antaa jonkun idiootti hoitaa sen homman. Sä et ole perehtynyt tähän yhtään. Niin, en olekaan, mutta sinä olet. Niin olen, totta kai olen perehtynyt. No eikö me olekin me ollaan joka asiasta eri mieltä, niin eikö ole aika loogista, että me olemme myös tästä asiasta eri mieltä. Kuule. Jos sinä uskot ilmastonmuutokseen, niin silloin minä en usko. Joo, ja kun mä oon sitä mieltä, että maapallo on pyöreä, niin sä oot silloin mä olen sitä mieltä, että ahaa, joo, sieltä lennähti nyt olkinukki sieltä Hanneksen Minun täytyy kyllä perperin arvostaa tuota Topi Petterin rehellisyyttä. Että onhan se komeaa, että mies uskaltaa sanoa ääneen sen, että hän ei ajattele. Että minä arvostan sitä. No silloin minä en arvosta sitä pätkää. Onneksi olkoon vaan sulle. Mutta kyllä. No samalla tavalla minä ajattelen myös sen, että jos joku kriitikko kehuu tai haukkuu elokuvan, niin silloin minä teen juuri päinvastoin. Niin, minä tavallaan olen ulkoistanut ajatteluni idiooteille, jos sanotaan ihan näin. Tai hetkinen siis.